Terve. Vaikka nyt on tää korona-aika ja kaikkea, niin esimerkiksi elokuvissa voi käydä aika turvallisesti. Elokuvateatterissa pystytään kuitenkin pitämään hyvin turvavälit ja käsi desinfioimalla ja ehkä myös maskia käyttämällä, niin pysytään kaikki terveinä. Muun muassa tässä Kotkan Kinopalatsissa pyörii hienoja elokuvia. Menkäähän katsomaan ja kannustakaa leffateatterin yrittäjiä. Muuten tuolla muuten voi olla Epätoivo kolmosen teaserikin näytillä. Näette senkin ja India Finlandin somekanavilla Facebookissa on kilpailut tähän teaseriin liittyen. Käykää nyt tsekkaamassa ja osallistukaa. Menkää leffoihin! Semmonen se oli. Mikä on leffoi? Sammuta se meni. Joo. Anna osata siellä. Eikö tää Kotkan Kinopalatsissa pyörii hienoja leffoja, niin kannattakaa varsinkin kotkalaiset ja paino stop. Ei varmaan kuuluuko auton menoa. Käykää elokuvissa. Tuolla muuten voitte nähdä